Valkama oli varmaan 6 viikkoa sain pohjoisessa, niin tuli viime yönä. Niin ekana mitä hän soittaa, että nyt jätkät istuttaa perunaa. Mikä tää on? Maista. Ei niitä ei itse asiassa saa syödä sen verran mäkin. No kyllähän ihminen tietää, että ransiitti ei petä. No mene polvilteen nyt siihen valota. Mene polvilta sinne. Pidä nyt turpas kiinni, kun soudat tonne matalemmalle. Saikko sä jo? Siinä on. Ota Onko? pakkia vähän. Pakkia Näytä. vähän. Ota pakkia. Näytä. Mä olin kato siellä pohjoisissa. Ne unohtu perunoita jääkaappiin, niin ne oli vähän itänyt. Mistä sä sen vähän sait? No, en mä tiedä paljon nää yleensä itää. Mutta sitten mä keksin, että huttusellaan sinne maata siihen, kun mulla ei ollut kauheasti. Niin mennään nyt istuttaa nää, niin syksyllä haetaan sien, että tehdään meinaan hömöitä ruuat, että ei mitään järkeä. Eikö noin perunat nyt kuitenkin, tämän määtähomman on ymmärtänyt, niin ne pitäisi keväällä laittaa? Niin, no ei kai nää perunat sitä tiedä, koska nää laitet. Niin, no ei varmaan joo. Onko sä Lavelle sanonut, että sä haluat mennä istuttaa perunaa? Kyllä mä sille sanoin. No mitä se sanoo? Kyllä hän tykkäs, sä on maalainen. Niin joo. Millä me se... No joo. Kaikki varmaan sen... Mulla on kuokka. Sulla on kuokka, vaan tätä justiinsa. Ja Huttusella pitäisi olla jotain muita tarvikkeita. 10 itänyttä perunaa tonne saadaan. Keitellään ne nyt vaikka tuohon asfaltiin. Niistä tulee niitä ryppyperunoita heti kun eka auto menee yli. Kyllä mä mun mielestä niistä voi tehdä ryppyperunoita tehdä. No tehdään kaikkia. Niin joo. Tehdään muusi, ryppy, lohko, sanut, keitetyt, rösti, Joo, ja se täytyy selvittää sitten, minkälaisia ne on ne ryppyperunat. ryppyperunoita. Ne keksitään itse. Mitä lajiketta nää on nää sun? Se on kyllä vaikea sanoa, kun näissä ei kyllä lue. Mutta näyttää ihan Timolta. Onko Timo? Oho. Voi helkeen. On muuten lämmin päivä. 31. On ulkona lämmintä tällä. No, ne varmaan tykkääkö noi perunat tällä kelillä. Ne on periaatteessa jo huomenna varmaan. Voisiko olla? Joo. Vai perunoita sä oot menossa istut? Me ollaan menossa. No mennään, mutta tämä on välillä vähän niinku... Tätä luonto-ohjelmaa kun tässä tehdään, niin mun mielestä se on luonnollista olla omavarainen ja Mut ei tää nyt mikään vegaaniohjelma ole. no helposti voidaan me jotain sammakoreisiakin istuttaa. Niin, ja jos on hyvä siilivuosi tai etanavuosi. Joo. Mutta kyllä siihen olisi hyvä jotain muutakin proteiinia saada siihen lautaselle. No kyllä me jotain keksitään. Joo. Onpa väliä vielä. Mä luulin, että tää luontohomma nyt rupeaa olemaan ohi ja kaikessa rauhassa tehnyt remonttia täällä nyt ja yrityksen hommia. Niin Valkama oli varmaan 6 viikkoa sain pohjoisessa, niin tuli viime yönä. Niin ekana mitä hän soittaa, että nyt jätkät istuttaa perunaa. Mä olin sitten, että nyt on kohta saatana
elokuun puolivälissä, että eikö olla vähän myöhässä, ja sanotaan ei. Sitten kun Valkamaa on kerran täällä käynyt, niin se oli nähnyt tämmöisen. Mä en oikein tiedä, miten tää toimii, mutta tää on vissiin sellainen äes. Mä tulin nyt kattoon, sitten jätkien pitäisi tulla kohta, että mitenkä tämmönen toimii, mutta mä en niinku oikein älyä, kun tässä on kummassakin päässä tämmöiset kahvat. Toi varmaan niinku kyntää jotenkin veikkaisin, mutta mikä näitten idea? Miksi tässäkin päässä? Eikö toi riittäisi pelkkä tää? En tiedä. Olisi ollut kyllä vähän muutakin hommaa kuin perunanistutus, kun sitä saa kaupasta noin euron kilon. Oi voi. Mutta kun Valkamakin on vähän semmonen, että sille sanot ei, niin se sen jälkeen se huuli kun rupeaa väpättää ja se koiranpentu ilmeni. Istutetaan nyt perunaa kaverin mieliksi sitten. Oot sä valmiina? Aina. Tiedätkö mitä täällä on? No varmaan perunoi. Perna. Onko siemenperuna? Oho. Ja meillä on istutuslätsit. Aha. Siementajan lätsi. Mikä toi on? Eikö se nyt jollain pitäisi saada se vako, mihin ne pistetään? Mä luulin, että se tehdään tällä. työkalun mukaan. Mä ajattelin, että kun meillä on hevosia ja kaikkea, niin eikö tää olisi aika kova? Tää menee niin hienosti. Miten tätä ajet? No en tiedä yhtä. Mä laittaisin varmaan tohon sen köyden kiinni ja sitten Niin se hevonen tulee. No varmaan ne eteen. Ja sitten siitä niin... Tiedätkö mitä tätä muuten pitäisi tehdä? Kaksi vetää ja toinen vetää painaa. ja toinen tönä. Siitähän se peruna No, siihen. pistetäänkö eka vako siihen? Tästä tulee semmoista peruna siihen. soraperunaa. Mistä sitä tietää, jos se kasvaa tuosta nopeampaa? No mä pistän yhden siihen. Tämähän alkoi heti homma pelaa. No, No niin. se varmaan pitää jotenkin peitellä vasta. Joo. No, mä jätän ton... Et aja yli siitä sitten. No en tiedä. Mihin oot sä suunnitellut yhtään mihin täällä laitetaan niitä pottuja? No montako ne hehtaaria me montako? pistetään perunaa? En mä hehtaareista tiedä, mutta... Siis on tuolla- loppuu nekin jossain kohtaa, mutta mä en vetä, eikä ne perunat loppuu ennen. No ei nyt montaa metriä tarvita maata, jos nää pistetään varmaan jollekin tommosille välein. Niin kun sitä mä just mietin kun mä kattelin tätä, niin kuinka tiuhaan noita yleensä istutetaan? No en mä tiedä, kai se on ainakin hyvä jättää tää muovipussi ympäriltä pois, kun heittää nää sinne maahan. Eli... Mutta En sovitaan mä nyt tiedä, tässä kai vaiheessa jo, tommosille. että ohjeita ei katsota. Ei. Tommosille väleille mä laittelen. Kuinka ne yleensä, no ne on joku tommonen. Niin, Varmaan joku tommonen. metrille 3. Metrille 3 perunaa. Tuleeko niistä niinku No tosta tulee. 33 senttisiä perunaa? No kyllä mä luulen, että yhdessä mietitkö sä oot nostanut, Niin. joskus nostanut, niin Joo, on siellä siellä monta, semmonen- niin, on siellä nyt 10 ainakin. Mutta yhdessä toikin voi olla aika savinen nyt kun on satanut, että kun sehän pitäisi olla vähän niin kuohkee sen No pellon. kannattaa mennä sitten paljain jalkoin. Niin. Kuohkee. Mutta eikö ne kuulu kumminkin peittää? Kuuluu. Kuuluuko siitä jättää näkyviin sen no, nyt kun kun me ne itä? pohdittiin sitä, mutta ei. Vissiin. Eikö? Ei. Ootte Mutta sä kyllä kattonut mä- jotain ohjeita? Ei. Ei. Oothan. No eihän Ei. olla. No miksi toi sit Mutta sanoo, että kun te katsoit? no muistelen, että kun niin joskus pienenä laitettiin niin sinne ja multaa päälle ja nää sitten tulee sieltä. Mutta voidaan me jättää vähän tyrkylle, joka ollaan vähän myöhässä. Mitä heillä? Minkä kun- takia tän tyrkylle jätetään? No ei jätetä Mutta sinne. kun, eikö näitä Kato, kuuluisi kun aina ei- keväällä niin, istuttaa mut- eikä no elokuussa? kuuluis, mutta kun tässä on sullakin niin kiire, että sä eheri. Siis nää on niin pehmeitäkin nää. Mutta ei se Sehän nyt mätänee se sinne. peruna Sehän on, mitä perustuu, ne että se syö. mätänee sinne, josta se saa sen Niin. kasvuvoimansa. Ja sit, Hei, mitä Jatkahan muuta, ihan sulla, nero. mitä muuta sulla jäi sinne jääkaappiin niinku reissun ajaksi kuin nää pernat? Kali. niin kai me nyt hevosella vedetään, kun semmosia on. No totta kai. Jos Tehdään semmonen niin- mahdollisuus Sä olit, onko sulla. sä olit Kumminkin. tekemässä tolla. No mutta en mä nyt... No niin, ja En sä mä oot- tajunnut, että täällä on hevosmahdollisuus. Mä menen nyt Aletaanko me nyt ja se tekee hakee sitä? nyt mamma se hevos.
Perunoiden istutushan on maailman helpoin laji verrattuna mihin tahansa muuhun istuttamiseen, koska se perunahan kasvaa ihan missä vaan, vaikka hiekassa. No, otetaanko me tähän koekairaukseen? Ota. No nyt Kato mikä mato! On peruna, on kun on matojakin, niin on perunaa. Kyllä, tähän. No onko siinä? No, kato mitä matoja. Terve. No niin, laittakaa äes, kytketään hevon. Onkohan toi 10-vuotisen uransa aikana vetänyt tämmöstä? Niin jos sen pistää, mutta kun eikä sitä nyt tuosta naamarenkistä No ei voi. varmaan voi, sillähän pitää olla semmoset valjaat. Mikä ne on längät? Niin. No, Ja satula, mistä sitä ajetaan. no mutta kun tästähän nyt Meiltä puuttuu kaupoihatukki. Teillä on tosta halvatun maalarihatut. mutta Ei, kun, nää on maalarihatut, nää on jyväjemmarihatut. mutta kun mä nyt niin kun mä huomaan, että mä en nyt tajunnut, että No me ei nyt varmaan vedetä tuolla hepalla tätä sitten. Mutta Me kun- varmaan vedetään sitten käsi, kattoko toi heppa. Kauheeta juuri. Noniin, vedä härski. no me katsotaan sortsin kanssa. Tässä on kauheeta juuria. No, tää onkin huono paikka. Otetaan metri eteenpäin. No, tää on tässä ei ole niin paljon. Siitä. Hyvä hevonen, mutta vehkeet Täytyisikö puu. mun kysyä tuolta muijalta, että... Joo, no ja siihen. Ota. Late. Tällä sais. Late. Moro. Late. Hei, kato, tääkin näyttää, että jätkät tällä kuokalla. Niin, Jätkä Hyvä. kuokalla. hei. No, Olisiko Väistä. mitään jos... Hei. niin No mutta kun... kato. Eikö tohon nyt No, mutta peruna... kun me tarvitaan nyt vaan kuin henkselit tälle hevoselle, millä me Hei, vetästään. voinko mä hakea Hei. noin henkselit tuolta sille hevoselle? No käys hakee henkselit Joo. hevos. Niin toi lanti. Joo. Aa, Kun niistä eläimistä ei ollut kyllä mitään apua siinä perunan istutuksessa tai sen vaan tekemisessä. Et mä haen sen meidän vanhan hyvän ystävän, niin keltaisen Toyota. Sillä pystyy istuttaa vaikka perunoita tai lähtee avaruutta. Kaikki käy. I'm gonna pick up pieces and keep on carrying on. Been down at the bottom for way too long. Tää on enemmänkin meidän laji. Toi oli kyllä, mä tykkäsin tosta hevoshommasta. älä nyt, mutta... mitä teet? Out. No, Mä kun, tykkäsin tosta se oli- hevoshommasta, mutta... voi, mitä sä teit? Kun se oli Tiedät vapautettu. varmaan mitä tein. No nähtävästi. No niin, eikö me pärjätä enää tässä kahon? Ei. Ai voi, kun toi meni nyt painaa. Ei Se saa. on vähän jumissa. Haetaan hei se polle ja vedetään se vinssi sillä pollalla ulos. Tuus nyt joku muukin vetää. Homopolle. Tän yhteen. No niin. Niin. Tonne juureen. Saa mylttääkö? Mitä et... Ei jumalauta. Laita vain housuihin. Et laita. Tää näkyy. Eikö se oo tossa hyvä? Vittu. Miksi sä otit housut Otetaanko pois? näin lyhyellä Mä otin narulla? paidan pois. Kuuma ja mun nänni ei kestä tota mikkiä. Otetaan me Ei näin se oo lyhyellä näin. narulla. No joo, pakki päälle ja meno. Joo. Pidetäänkö, onks sä sijapuolella ja mä tää? No, haluatko sä? Mä Mä- voin katsoa. No sitten kun sä ette tohon etupuolelle ainakaan me. No juu, mutta älä nyt heti täyttää vedä. Mene. No. Ykkönen. Mene. Ja pakilla. Pistä hukkoon vinssi ja ala vetä. Kyllä maalla on kiva. Joo. Noi on kyllä tosi rumat noi sun uikkari. Miten niin? Nää on left footin uikkari.
Ne on tosi rummat. Jaa. Tai mä ehkä ne on siitäkin, kun ne päällä ne on. Ai jaha. Mikäs vika näissä? Ne ei varmaan sovi sun ruumiin rakenteelle. No haluatko sä koittaa? Sä oot tommonen lihaksikas Ja maalais. Könsikä. Niin. No haluatko sä koittaa näitä? En mä välttämättä halua. Mä luulen, ettei ne sovi munkaan laiskalle kaupunkilaisen ruumiin rakenteelle. Eihän me tarvita oikeastaan kuin yksi pitkä vaku. Niin, sehän se. Niin. Pitäisikö ottaa vähän lisää narua, että mä näen teidät? No eikö sä näe meitä? No sitten sä et näe niinkään paljon, jos me ollaan pitemmällä. Mä en näe sitä auraa. Me hoidetaan aun. Pitääköhän tässä olla paino? Pena. Noniin. Käänsiks mä sen vai käänsiks joku sen? En mä. Venaa, että Niin mä Ei. näen edes sen saatana. Anna mennä nyt. Tää on, kyllä me näitä ollaan tehty. Mulla on vetoja. Haluatko sä ajaa vai? hauska. Noniin. No pidä sä sillä toiselta puolella. Eikä vähän niinku syvemmälle ja sitten kangetaan se näin pystyyn. Joo. Vedän eka On näin. valmis. Se pitää varmaan aika lujaa painaa. Hep! Joo ja nyt sitä Tää on tää meidän maali on tuolla. Vai tässä No nyt siinä pitää seistä näin. Tuliko kerrasta hyvä? Eikö nyt kun- tää vasta haki Rupea- paikkansa? Vedä vaan. Oho. Nyt toikin haki. Noniin. Oho! Oho. Älä... Noniin! Joo! Nyt alkaa tulla. Aika hyvä. Mä Jussille morsia! Varmaan. Hep! Voi voi. Meillä on varmaan tää maaperän rakenne. No, Tää tässä. maaperän rakenne on vissiin hiukan verta huono tälle auramallille. Hei, meillähän on siellä ihan uudessa tuotantoautossa se toinen ääs. Ei kun aura. Kato, miten tässä. Sillekin käy tolleen. Mitä oot mieltä noin niinku itse? Oli vähän voimaa äijissä meinaa, kun antautui tämmönen Ei. rautakin tässä. Ei ihan. Pitäis melkein mennä tallin kautta hitsaan ja tekeen toi niinku sillä lailla, että siinä että se kestää. Hei, mutta pystyykö sitä nyt tönään tuossa autoilla? Hei. Häh? Hetkone. Tönätään. Näin. Mitenkä? Siis jos sen saa viritetty, että tuolla lantikalla tönää. Ei Mitenkä sitä kyllä tönää? saa. Siis että kun tuona olisi saanut vaan tän tohon nokkaa vasten ja ajellut täällä. No ei se, kyllä sä oot nyt ihan kahjo. No niin. Mun nänni alkaa kärsiä tästä. Tota, Sonin mikki. Pitäisikö sinne pehmeämpään maahan nyt sit kuitenkin koittaa? No kun ei täällä oo semmoista. Niin tää on aika valmis. Niin on. Täytyykö meidän nyt kuokkia sit olla oikeesti käsi? Ei helvetissä. Ei Mä jaksa. Voi voi. No älkää nyt. Rauhoitutaan. Ei se, Sen takia nää just... Mieti, ihmiset olis kuollut nälkään, jos ne luovuttais näin helposti. Meillä on hevoset ja autot ja aurat ja ei me saada silti perunoita Nyt ei ne selvinpäin niitä laittaa. Ei muuten laittaa. Niin. Ei, aivan. Siinähän Joo. tää masennus nyt olikin sit. Nyt olisihan se ollut hieno, kun tässä olisi mennyt komeet vaan. No olishan se ollut hieno. Niin. Paha mieli on tästä. Testaa se nyt heittää tohon Onks väliä mitenkään? En mä tiedä. Ei oo kokemusta. Nähdään syksy. Ei juma. Se on siinä. Sinnehän me sitten ruvettiin perunaa istuttaa. Meillä oli nää ponia ja kaikkea ja maasturia ja kaikkea ja sillaiten, mutta aika vaikeeta on tommonen perunan istutus tollain kylmiltä. No sitä, kun ei ne oikein mikään toiminut meidän näistä perunan vakovehkeistä, niin mä ajattelin, että mähän siitä sen pikku avantin, niin siinä on kauha, niin saa tehtyä 2 eri variaatioita. Saa sitä sinne uppovakoon ja sitten semmoiseen penkereeseen. Niin kun ei me oikein ole ennen tehty, niin ei tiedetty ja Valkamaka ei tiennyt, vaikka hän on tämmönen medio. Ja niin
Siitä me tehtiin 2 erilaista, että oli tämmöistä penkkaperunaa ja vakoperunaa. Että onhan niinku olemassa lohkoperunoita, lankkuperunoita, niin meillä oli penkka- ja vakoperuna. Ihan uusi hitti. Mä odotan innolla meidän perunajuhli. No nyt ei oo muuta kuin save. Onko se hyvä? Oh, tää on ihan Mutta onko älyttömän. se vähän silti liian kuiva, että tarvitse olla enemmän jossain kuopassa? No, Tarvis. en mä tiedä. Mistä sitä tiedät? Niin kuin ei ole satanut hetkeä. Niin nyt tulee se, että rompi, niin kai tähän vettä tulee. Kyllä tällä Ja vaan viikolla mä saattaa. kastella niitä välillä. No sehän. Tää on muuten märkä tää penkki. Mistä tiedät? No kun mulla on persekastu. No niin, Ärski toimi istuttajana. Ai, onpas inhottava Viet kala. noin auran kappaleet sitten pois siltä. Joo. Noin. No niin. No ei ota vähän enemmän väliä. Ne alkaa sotii energiaa. Energiasota. Hei. Oliko kivasti? No oli. Täytyy kyllä sanoa, että oli mukavaa. Sinne niitä menee. Siitä se lähtee. Haluatko sä pistää yhden? No, halua. Paljonko tommosen perunan päällä niinku kuuluis olla tätä? 5 tai 10. Missä tiedät? Mitä? En tiedä. Tonnia. En tiedä. Tilataan nyt joku hirveä saakeli kasettiautorallit. Minkälainen rituaali tähän nyt sitten? Ajetaanko tämän uran päältä nyt maasturilla vai juoksetteko te tässä munasilteen? Kyllä se on sun puki hoitaa välillä ritua. No niin, mä ajan maasturilla sitten näitten Et päästä. aja. Kyllä tähän on nähty nyt niin iso vaiva. On, sä oot jättänyt 1,5 kuukaudeksi ensin ne perunat sun jääkaappiin. Niin. Tiedätkö sä mikä homma, kun se joka yö miettii ja vahti, niin Jos tää tuottaa perunaa, niin mä sanon kyllä, että nälähätä on kusetusta. no voi olla nälkä ennen kuin tää tuottaa perunaa, mutta Se voi oikeesti olla hyvä maa, tämmönen savinen maa. On Tai varmaan. sitten Ai. ei. Ne. Tohon vie! Osia vie. onks meillä sitten potut loppu? Nyt on potut loppu. Potut pottuin. Pottuin muovipussi sinne, niin saat sen polkimien väliin. Mä oon kyllä meidän aika tyytyväinen meidän saavutukseen. Ei oo paskemman näköinen peruna. No ei, ja siinä on 2 tasossa. Just näin. Mimmoiset Siinä bileet? glukoosi, eikö mikä se on? Miksikä sitä sanotaan, kun aurinko yhtyy siihen ja tulee sitä... No, se on palannut iho se. Ei, kun miksikä tiedätte mitä mä tarkoitan? Tiedä. Sitä viherreaktio. Joo. Se on toi... Eroosio. Ei. Maanjäristys. Polttaa ja... Maanjäristys. Se on toi... Symbioosi. No eikö se on taas kun joku sieni rupee puun kanssa hengaille. Se miksikä sitä sanotaan? Toi mikä se nyt on? Me tiedetään kaikki mitä sä tarkoitat. Sanahan oli vaikea. Pojat ei tiennyt. Paperirullat elin. Pojat ei tiennyt sitä sanaa, joten Siis sitä, Joo. miksikä se nyt on se prosessi, kun se... fotosynteesi. Ei. Prosessi. Se Pimmiö. sanoo se viljelijäkin, että sitten ensin noi pellot tai ne leikataan. Ja sitten pari viikkoa siitä ne myrkytetään. Ei me käytetä myrkkyä. Ei se on hirveä. Ei muuta nää, kato kun täällä on niin paljon rikkaruohoa. Ei Ja se sitten ne haittaa. kynnetään, niin se sanoo, että siinä kohtaa just kun se kasvi kasvaa, saa sitä aurinkoa ja sitä, niin sitä kutsuttiin krematorio. Ei. Krematorio. No mikä? Uuni. No te tiedätte Ja sen. joo, mutta mä en Holokausti. muista. No ei Juha. Mä en muista nyt sitä sanaa. Se on ihan sama. Se tulee se sana ja noi perunat alkaa kasvaa. No niin, meillä on nyt ruokalautasella perunoita. Mitä muuta sinne laitetaan? Sieniä. Se, Sitten sä teet mustikka piiraka. Tai vattu. Mä teen meille mustikkasotit. Mutta kun, mikä se nyt on? Glukoosi. Yhteyttä. Glukoosi. Siirappi. Ei kun siinä on joku semmonen jännä. Mikä mua ärsyttää nyt? No niinhän se ärsyttää. Energia syntyy kasviyhteyttä. No Mitä niin. tapahtuu? Mä soitan Sarkulle, se sen tietää. No kyllä nää nyt kasvaa ilman sitä sanaa.
Haetaan perunalaatikko ja mennään kattoon, että Perunalaatikko. Onko se tarpeeksi Perunalaatikko. iso? tää on lihaperunasosen laatikko. Tehdäänkö me perunalaatikko nyt jo, vaikka ei oo perunoita haettu? Ei kun siis se mihin ne perunat laitetaan, kun me kerätään. Onko se nyt Olisiko se tarpeeksi sittenkin iso? pitänyt ottaa se leka mukaan vai pääseekö sinne Mä oon nyt mennyt itse asiassa lekalla tänne ja löin polveli sieltä. Tiedättekö te, kuinka monta kiloa meillä voi olla tuo sun pellosa peruna? Mä uskoisin, ettei kovinkaan. Mä veikkaan, Täällä että vähän haisee perunakellarilta. Ja Därvihäären pottuloota. Onko ne Otetaanko me yksi vai tarviikohan mahdollisesti Tota, nyt... enemmän? No haetaan lisää, kai Ei tuonne tää niin muutama. kaukana. No niin, sit mennään. Kyllä niitä paljon siellä on. Oltava. Aivan varma. Kohti perunamaa. Pannaanko tää Totta kai. Tuohan ne näkyy. Joo, onhan ne ihan älyttömän isoja. Kato. Tämähän on ihan valtava. Varotaan nyt, ettei sitten astuta niiden Niin, ne päälle. voi olla pieniä, Tossa, mutta ei me näitä tossa. varsia kasvatettu, vaan nimenomaan sitä, mikä on tuo juuressa. Ja käännetään tosta. jumalauta peruna. ja perunoita? Kato. Onhan siellä. Muutama mato kyllä. Kato. Aika hyviä. Mä inhottaakin se liian iso peruna. Niin, siis pikkusen. Älä hukkaa niitä. No ei. Ohoho. Jumalauta. Toi on jo huono, mutta tosta se varmaan lähtee. Kato. Näistä Ei turhia jätkiä. Mutta miettikää hei, jo Kato. 2. Niin, Siitä Jalo. peruna Ossille. tiedätkö Joo. kun tän oikein tiskaa hyviä friteeraa, niin Ui, ui. Oi, oi. oliko? Oh. Kato. Oh, no. Oi, oi, oi. Kato, kokonen. kato toi. Ui, ui. Tossa. Ui, ui. Me ollaan vähän ajoissa näitten kanssa. Ai, onko se? Huomaa, että ollaan vähän liian aikaisessa tämän Osa on. kevätperunan kanssa. Näikkö siinä? Kato, siinä se nyt on. Siitä kun tekee ranskalaisia, niin ne on melko pieni. Tosta. Tehdäänkö Hei, oikein? ja tossakin heti Onneksi perunaa tulee. Ui, ui. Kyllä me näistä pottumuusi tehdään. Näistä aika bileet saada. Aikaisin. Kato, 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 kato. Terve! Morje! Kaikki Mä otetaan. haen laari. Hae laari. Täällä on madot on tehnyt, kato, työtänyt niin Niin on. hyvin, että nämä, Tämähän on nämä menestys! peltojemme pienet samurait, eli madot. Niin, otas tosta, kato. Kato sitä, että toi Ui, iso ui, tulee ui. vielä kyytiin. Varo, ettei se pieni huku. Hei! Ui ui! Oh, no. Ei, hei, hei, kato, Ei, tuo. ei, hei, ei, hei. Ja puolet menee vielä hukkaan, kun ei me nähdä niitä. meidän olisi tarvinnut hakea sellainen Nosta, kunnon nosta perunan nostokone, tiiäksä, ei se oo peruna. Ei olekaan, mutta katsotaan, jos se olisi tarttunut peruna. niin Yläpalstalla paljon on ollut hyviä kyllä matoja. ihan hyvin. Kato nyt. Kato, hyvää paskaa. Saat vitosen, jos syöt. Paljon. Vitosen. Eikö joku ollut sanonut, että sillä oli mennyt aivoihin joku ameepa siitä? Ja madosta. Vai se itse mato. Täällä on vielä jätkät sitten ullin kulli. Ullin kulli. Onpa tässä näitä jotain Niin on. polttiaisia? Pieniä perunoita, mitkä puree, niin saa. Kato, tuokin vilahti jo. Kato. Onpa isoja. Ja tossa. Siis mihin me joudutaan näitä? Jos me oltais vielä pari viikkoa odotettu. Meillä ei ole niin isoa kattilaa, että me noin mahtuisi. Niin, mutta pari viikkoa, kun oltais vielä odotettu. Kato. Tässä on heti 4 perunaa. Oh. Se tekee 2 perunaa per pää, vaikka ei ihan teekään, mutta Se on 2 paikkaa lisää. Kato. Ui, tässä- Oi. alkaa täytyisikö hakea toinen laatikko? Kato, mikä- Tuossa tuo. Kato. Mikä se on? No peruna. Kai sun nyt pitäisi tietää, että se on peruna. Kato. Tuleekohan näistä jotain mahanpuruja? Ei tuu. Tuo on tosiaan ihan älyttömän iso. Siinä on hirviä maata. Hirviä. Kato. Tääkin on Hirveä. savi on Siis muokannut. mitenköhän jos näis ollut vielä pari viikkoa? No siis ihan jackpot. Siis kyllähän näistä nyt eväs tulee. Tulee. Ja hyvä eväs tuli.
kasvun ihme oli tapahtunut Käkisaaressa. Sehän se outo homma onkin, että sä laitat johonkin multaan jotain ja odotat hetken, niin sit sä saat sieltä ruokaa itselle. Että on se tosi niin kuin outo homma. Kato mikä laarillinen meillä on perun. En ois uskon. Mutta siis Mutta toi näköjään oli oikeasti hyvää maata toi. niin toi korkeampi. Ja Juu. sitten kun se olisi vielä enemmän sellaista multtia. Ehkä siinä on joku idea, että ne pitää laittaa Semmoiselle semmoiseen. sarkoihin. Niin. No, Ah, ei muuta kuin No niin, potuilla. nyt on perunaa. peruna Ossi. Sitten vielä jotain proteiinia siihen. Mulla on yksi hyvä idea sitä varten. Mikä on hyvä roheinilla. No näette sitten. No niin. Täällä mulla on meinaa viimeen päälle viritetty aattarai. Tohon kun hauki tulee, niin se on proteiinia pannuun. Tässä vaiheessa on varmaan hyvä sanoa, että minun on kakkahella. Näetkö sä pohjaan siinä? Juu. Noniin, tää on ihan huippumesta. Tää on oikeesti aika mielenkiintoinen. Niin on. Pidä kurssi. Ei saatana. Oliko? No ei osu. Nyt tää on jännintä, mitä mä oon tehnyt elämässä.